Tervehdys! Nyt on kuulkaas Helsingissäkin semmoiset juhannussäät, että oli ihan pakko tulla tähän puolivarjoon. On nähty merkillinen viikko. Ensinnäkin vasemmisto kaatoi Ruotsin vasemmistohallituksen. Ja Jussi Halla-aho ilmoitti, että hän ei ole enää kiinnostunut jatkamaan perussuomalaisten puheenjohtajana. Ja Belgia yllätti Suomen jalkapallossa ensimmäistä kertaa 34 vuoteen. En tästä oikeastaan jäänyt puuttumaan kuin se, että juhannus olisi kaiken kukkuraksi siirretty oikealle paikalleen, eli tänä vuonna torstaiksi. Virossahan tätä ongelmaa ei ole, siellä Jaani Päev on aina 24. kesäkuuta. Eikä sitä voi siirtää, kun siinä on kaksoispyhä, nimittäin kyljessä on 23. kesäkuuta voittopyhä. Ja sitten on tietysti tämä sote, joka 15 vuoden punnerruksen jälkeen nytkähti ainakin yhden askeleen eteenpäin. Pantiin merkille, että aika monella poliitikolla oli tarvetta kertoa, että sote on nyt maalissa. Se on tietysti inhimillisesti ottaen ymmärrettävä lausunto, mutta enää pitäisi tietää, että oliko maali oma vai kenties jonkun muun. Sillä maalissahan sote ei missään nimessä ole, vaan nyt tämä työ vasta oikeastaan alkaa, vaikka se ehkä tuntuu siltä, että jos on 15 vuotta jonkun asian kanssa punnertanut, niin se olisi nyt sitten ehkä omista käsistä pois. Helsinkiläisiä tässä käy pikkuisen sääliksi, siis siinä mielessä, että ihan yhdenvertaisuuden nimissä olisi tietysti oikein ja kohtuullista, että helsinkiläisetkin pääsivät osallistumaan näihin hyvinvointialueiden vaaleihin, jotka tietysti tässä juuri kuntavaaleista selvittyämme polttelevat jo itse kunkin näppäimiä, että kumpa pääsisi taas sinne sen numeron sutaisemaan. Eikö totta? Elokapinaa ei juuri nyt näy näillä mailla eikä halmeilla, mutta sen verran viikolla tapahtui, että Helsingin Energia näköjään päätti uhrautua hallituksen puolesta ja sulkea Hanasaaren kivihiilivoimalan pari vuotta etuajassa, ja kun tuo kivihiilivoimala kuuleman mukaan vastaa 2% Suomen kaikista päästöistä, niin ehkä siinä nyt jonkunmoinen vaatimus tuli sitten toteutuneeksi, mutta sitä en tiedä, oliko toteuttaja väärä. Se jää nähtäväksi. Huuhkajat sitten ottivat ja putosivat, ja jos tästä nyt jotakin hyvää haluaa etsiä, niin aina voi tietysti ajatella niin, että nyt voi sitten hyvällä omalla tunnolla ryhtyä kannattamaan sitä joukkuetta, jota olisi ehkä muutenkin kannattanut, jos Huuhkajat eivät tällä kertaa olisi olleet kisoissa mukana. Eli tästä eteenpäin Englannin vankkureissa. For England, James. For England. Come on, you lads.